pojat. Veto. Toimii. Esimerkiksi nyt. Okei. Liinoja ja molemmat varmaan. Oi, nyt osuu kyllä pahasti. Nouse vaan jo! Oi vitsi, nyt sattuu. Kohdalla pitää laittaa vitsi. Varottaa! Ei sattunut. Tänään äkkiä! Nostaa! Marko menee varmaan. Veto!
tää paljon puhuttu muikku. Kuvataanhan kaikki! No nyt oli erikoinen! Se on loppuna sukkana. Siellä. Tulee toinen perään. Niin me näkee lisää valo. Tulokaa nyt pois sieltä auto!